Alkaako tää? Nyt ei kuule poika virheen, täällä ei oo pakotia. Ei pitää laittaa alusta, kun tuo saatana Ville ei oo pelissä. Sinä lähet vittuun. Mistä mitä sanaa pommi? Joo, peli alkoi. Hei, pitää laittaa alusta. Etitä 2 etsiä. Vitua köyppäs mun pään päälle. Mitä helvettiä? Hei sinä siellä. Tule alas. Käydään liikaa. Vittuko niskaa hyppys. No me tiedetään nyt, että ne voi tulla tuosta ja ne tulee tänne spaaniin. Itse asiassa tuolla Boostata ei. vähän. Hei. Kas vielä mistä sinne pääsee. Boostita. Mene sinne. En mä pääse. Sinne eteenpäin. Sinne eteenpäin, sillä on se lalu. En mä pääse. Ai. Vittu mä sammutin näin. Kyllä minä nähdä nyt. Moi. Energia. Eikö nyt mä vasta täällä? Häh? Me boostittiin. Ake oli ihan Aki kujaa. oli kyllä ihan hämyinen. Se kattoi mua tosta seinän läpi ja se... No siis näin, mä asut siinä, mutta niinkö mitä helvetin sanot yhtäkkiä tuolla toisella. Mä haluun nopea round. Tämä on. Vittu, hirveästi kuuluu ääniä, mutta mitään ei näy. No vai varmaan. Täällä on joku. Täältä mä otin Akenkin. Täällä on vitusti reikiä. Täälläkin on reikä. Puhutko seksilästä? Onko sinä antanut tikkata sen sun alapuolella? Ei näy. Sit sä oot aika turvassa. Moro. Näitkö se? Oi saatana. Se on tuolla yli. Meppä siitä pois. Se on tuolla... Ei vittu, Eiku, ne totta. boostaa nyt tänne saatana. Se on säkin tuolla ylhäällä. Hei, tuu! Eikö ei vittu, ei mene. Kokeilenko puusta? Mä tiedän missä se on. Kukkuu. Vittu! Kuulit sut. Miten sä Kuulitko ne? Mhm. Äsken 2 kertaa niin mä etin. Voi mennä eteen. Tai kyllä vähän epäröinyt, että pääsee heti tänne vittu. No niin on, jos puusta. Ei, Ja ne, jos boostaa. vittu ne puustaa. Ketkä? Miten niin? Kato nyt Ville huija. Kato vaan vasle oka. Ja sitä pystyy Ai mitä, asua. joko se tuli sieltä? Ei tullu. Ei joku senttää. Vittu, siinähän se ajattaa jotakin. Kuka? Vittu, tuo huijausta! Isä meni. Nyt vielä Keijo jossakin helpossa paikassa. Aika On toi kyllä aika epäröistä minuutin aikaisemmin pääsee etsimään tasan puustaa tämän ylös. Ei, sä tulit vaan just vastaan. Antero. Eiku Keijo. Vittu, niin sekaisin koko ajan. Se on jossakin helpossa paikassa. Mistä sinne ei pääsi? Tuosta. Ai. Tästä. Vittu kun oliko tuo näkymätön, tai siis semmonen seinä, mistä ei nähdä läpi. Ei äänelehdi vähän. Ei mä voiko joku on mun vieressä. Se on varmaan Ake. Sitä Ake pysypä siellä. Mä menin ikkunasta tonne pihalle. Pihalle. Ei täällä oo ketään. Joku hyppäs alas jossakin. Oh. Onko ne edes käynytkään jo sun huoneessa? Ei, mutta tuossa on. Aa. Kun huoneessa. Ei mikään huono. Otettiin sieltä oikein. Oli kyllä. Oi vittu. Oli tiukat paikat. Oli kyllä. Milloin? Ei mitään. Eilen. Joku kävi mun huoneessa jossakin vaiheessa. Varmaan tämä. Oli hiljasta, niin se on varmaan tämä. Mitä? En minä. Joku täällä on lähellä. Mä saakin seinän sisällä, mutta ei tästä kyllä mitään. Vähän paskampiilo ikinä.
Löysitkö näissä? En. Se on sillä ammessa. Ihan varmaan että tässä huoneessa joku juttu. Miten niin? Kun mä olin äsken täällä ja sit... Mitä vielä piikoit? Hei. Hei, oota. Kuka tässä on? Hei, mä näytän sulle mistä mä tulin, kato. Täältä. En mä varmaan tiedä missä se Tästä. Tänne. Mitä? Mutta painapa tuossa auton kohdalla Eetä, tuu tänne. Ja paina Eetä tuossa auton kohdalla. Paina Mä Eetä. en kuullut Mä tuota. voin. Tuu tänne. Missä mä oon? Mihin vittu nää? Mitä Onko paikka? nää siis salahuoneessa nyt kun mä puhun? Joo, ja täällä on kamerat. Mä näen jokaisen vittu huoneessa. Siis, what? Mitä vittua? Missä nää oot? Mä tuun näyttää. Mä oon siinä... Missä alu... Ake pääsee just. No niin, Ei, elä. Joo, mä tuun. Tässä ei näy sitä aikaakaan. Että. No mepä sinne, On vielä. mene. Sinne tänne, siihen päälle. Ja Eetä tässä. Onko nää Teemu Vella? Haiden Mitä siinä. mä nyt teen osaa? Ai sä tulit. Terve. Vittu oli karu. Ja mikä Ville se sun huone oli? Tuossahan tuo huoneessa. Siinä näkyy toinen kaveri sun vieressä. Niin näkyy. Tää vittu. Tuo. Tai sit sun Eikö takaa. näkynytkin? Eikö näkynyt toisin käet, saatana? Nyt. Onhan Miten mä tuossa saan? vieressä. Onko se Ake? Miten mä saan MP Force-kameran päälle? Hui saa! Se oli koko ajan Ake. Siinä on kamerat. Miten me ei Siinä on nähty kamerat. sitten? Hää, oliko nää koko ajan sun takana? Oli. Miten me ei nähty sitä? What? Mä menin teleportista. Ei. Kuka tämä? No se on varmaan minä. Mä en pysty, Hyvä Keijo, piilopaikka. tänne äkkiä. Keijo. pysty liikkumaan. Mä oon täällä kamerassa. Ei, et saa tuossa. No Antero, ei Sollimaa. Älä tuu vielä. Mitä? Jätkä poppi tuolta katolta vittu joku CT päälle. Ja näet saanut siltikään ketään. Se hyppäs minun pään päälle. No voi. Voi helvetti. Taas perus Jonna meininki. Hei! Auta! Ei! Nyt kusi. Kyllä täällä on niin pimiä. Mene nyt sieltä, ne ei pääse, kato, voi perkele, kun Toni koit heti tajunnut. Mihin? Vittu. En mä tiedä enää Miten missä mä ne selvis? Tervehdys Toni, mitä Mutta kato, kun vanha ne teleport sinne paikkaan tuosta autosta, niin olisi mennyt sitten nyt sieltä ovesta, niin ne ei olisi päässyt mihinkään sitten. Huhhuh. Kun mä en näe täällä satana. Tuossa oli joku semmonen paikka ihan selvästi. Hei! Kuka äsken? Että ikkunalle meni seisomaan. No vittu kun en minä tiedä noita paikkoja. No ei täällä tiedä oikein minäkään. Ville Me on ollaan Vilja, missä Ville? kaksi erää vasta pelaa. Täällähän minä. Minä tuun etsimään sitä. Mene kiinni. Oi saatana. Siinä se vaan juoksee. What? Missä mä nyt oon? Oi saatana säikä! Joka toinen viikolla. Nyt on sun momentti. Huijasin. Vittu mitä piiloja täällä on saatu. No vittu ei nu... Se on muuten... Toni, sä oot aika lähellä, sä oot aika lähellä. Tänään. Te katsotte oikeastaan toisianne Laitat silmiin. Night Visionin päälle. Onkohan tässä muuten Night Visioni? Hei ota. Sä menit sen ohi. Ei sitä näy tuolla. Ei sitä kovin hyvin näe.
Kyllä se varmaan nyt näkyy. Taas hukkasut. Toni sieltä katolta, kun oisit hypännyt. Ai ai. Ei, Toni meni oveen. Rip. Legendaarinen vittu. Mistä vittu Ville Tuomaskin oot hoksannut? Ja tuohonkin vielä kaikki. Vittu sä teet kaikki nää paikat. Google. Tuolta paikkaa mentiin. Se mikä löysi ekana. Vittu mä alan ottaa riisiä, kun mulla on joku perässä. Ja perseessä joku vibraattori. Se lähti taas. What? Nice. Jossain tuo pitää. Eihän tässä oo mitään järkeä, kun tietää kaikki paikat, saatana. Kohta minäkin menen joku laatikon niissä. Ei oo mahdollista. On niin vittu sun takana. Vittu se katteli. Meni ylös. Puoli minuuttia aikaa. Sinne vaan Toni, juokse. Ei tästä Tommi. Ei niin. Siltä se kyllä kieltämättä Vasemmalle. lähtee. Taakse. Peli ei saata. Alo. Siellä katolla nyt. Vittu mikä Ville, kun on vittuilee vielä päin naamaa. Ei taas! Tuo oli kyllä eeppisen näköistä saatana. Vaetaan maa.